jossain Rokkulla käydään katsomassa siellä tuota, niin toi tämmönen sen tyyppinen asennus, missä on jälkiliittyjä ja jälkiliittyjä on tullut sillä lailla, että siihen kohdalle ei ole jätetty runkokaapelin keppiä ja joudutaan tekemään vähän tämmönen normaalista poikkeava liitos, tehdään tämmönen niin sanottu minimutti. Huomenta. Huomenta. Tämä on tämmöinen minimatti, jolla voidaan tehdä kylkiotto tämmöisen runkikaapeliin. Voidaan ottaa kiinni noita talojohtoja, pieniä määriä. Mitä tarkoitat? Tämä oli se ongelmapaikka, mikä? Tämä on se ongelmapaikka, joka aiheuttaa sitä häiriötä. Näiden kytkintö välityy. Ai se telkkaripätkiminen, niinkö? Niin. Jotkut tietyt johdot vai mitkä? Siis tämä kytkentäkuitu, tämän Utakoulun runkokytkimen ja sitten tämä internet-palvelutarjan ja Lettulaisen kytkimen välisen kuituyhteyden. Eli siinä vaihdetaan tämä kytkentäkuitu ja vaihdetaan nämä kytkentäoptiikat. Näkyykö virheilyä tai mitään muuta vaan? Tämän päivän aikana se selviää, niinkö? Kyllä, sieltä tulee ne iltapäivällä laittaa jotain raporttia. Siellä on monitorointi päällä koko ajan. Nähdään se, että mikä se on tilanne. Ja iltapäivällä tulee niinku raporttia siitä, että onko, mikä on tilanne. No rakentamisen osalta ollaan sille niin kuin rakentamisen osalta mennään niin kuin loppusuoraan. Keskusta ollaan rakentamassa, rakentajan tie on itse asiassa työn alla. Ja se alue valmistuu tuosta varmaan ensi viikolla, jonka jälkeen tullaan ihan hyvin keskustaan tuohon osuuspankin ympäristöön. Ja miltä tilanne vaikuttaa tuolla Särkijärvellä esimerkiksi pohjoisosassa? No Särkijärven suunta on valmis. Särkijärven suunta on niin kuin sillä, siellä on asiakkaat kytketty verkkoon. Siellä pohjan perukoilla niin Putturijärven tien vartta tehdään nyt seuraavan viikon aikaan. Siellä tehdään puuttuvat runkoasennukset ja sitten nämä talopääasennukset. Ja tuota, sitten oikeastaan voi sanoa, että tuota, pohjan perukat on valmiita. Mm. Eli keskeneräisinä on enimmäkseen keskusta? Ja... Keskusta, joo. Kyllä. Tuolta kun ne tulee asentajat tulee pois nyt sitten Putturijärven tieltä, niin ne menee tuonne Saviniemen tie, Simin tie, Leppäharjun tie. Sieltä käydään tekemässä. Sen jälkeen tullaan keskustaan, eli käytännössä mennään tuonne Putalansaareen, sitten mennään vaunutien rakenteen tiealueet ja tullaan sitten ihan hyvin keskustaan. Ollaanko me aikataulussa? Että näyttääkö ihan siitä, että kaikki saadaan valmiiksi vuoden loppuun mennessä? Kyllä, kaikki saadaan valmiiksi vuoden loppuun mennessä. Et siinä mielessä ihan homma ihan hanskassa.
vähän. Vielä on tuntua kallella. Työlaatu on aivan niin kuin huippua, että kaikesta näkee, että niin kuin ammattimiehet on asialla ja kaikki vedetään suoraan ja suunnitelmallisesti, eikä vaan roiskita jonnekin menemään. Sitten katsoo niin kuin tuollakin, kun menee sitten tästä pienemmästä koulusta tuonne isompaan, niin todella siistit on kaikki nuo vedot. Todella hyvää työtä. Aikaisempia vanhoja asennuksia, missä katuvalaistuksen sähkökaapelit on mennyt kouruihin. No kourut on jo tietysti hapantunut täällä, mutta se, että täällä menee sähkökaapelit paljana. Ja nyt on se, että kun valokaapelit vedetään, niin ne on umpikourussa koko matkan. Että ne ei ole näkyvissä missään, mutta se, että sähkötöiden osalta olisi vähän toivomista. Nyt jos ajatellaan esimerkiksi Pohjois-Pohjanmaalla näitä hankkeita, niin kyllähän Utakuitu menee nyt sillä eturintamassa, että tuota, on kaikkein pisimmällä. Utakuidun verkko valmistuu tänä vuonna. Toiset on vasta rakentamista aloittanut tänä vuonna.